17. luukku avautuu tänään joulukalenterista. Nyt aletaan olemaan pikkuhiljaa totuuden äärillä. Jouluaatto lähestyy sen enää viikko siihen aikaan, joten nyt on parasta pistää äkkiä hösseliksi ja saada tämä joulukalenteriroska alta pois. No niin, tässä luukussa meillä on tänään tämmönen elokuva, VHS-elokuva, oikein videohomesysteemiä. Mä ajattelin, että mennään nyt vähän niin kuin takaisin juurille tällä kanavalla, koska mähän aloittelin VHS-hommilla, ja sen jälkeen on tullut näitä 4K Blu-ray-humppuukeja, mutta mennään nyt oikein takaisin VHS-hommiin, ja käsitellään tämmönen superharvinainen kasettikylkiäisenä kuolema. Tää on semmonen elokuvan kuin Texas Godfather, ja tää on vuodelta 1985, ja sen on ohjannut semmonen joku nobody, jonka nimi on tosiaan Douglas F. Inouye. Who the fuck is that son of a bitch? I don't know. Mutta niinku joo, tässä näyttelee semmonen äijä kuin, aina semmonen äijä kuin Vince Edwards, Paul L. Smith, sen kaikki muistaa Keskiyön pikajunasta, June Wilkinson, Phil Foster ja Louis Goose, en tiedä näistä mitään muuta kuin Paul L. Smith. Ja, mutta katsokaa tätä kantta, tää on niinku se syy, minkä takia mä ajattelin, että tästä pitää puhua, koska siis paistetetaan harvinainen Westron Video International -julkaisu. Tässä on aivan sikamakee kansi, niinku, hei, eikös, niinku, vittu, okei. Okay. Joko tekis mieli kattella? No todellakin. No, mutta entäs tää takakansiteksti? No siellä meillä on Paul Smith. Siellä on kiväärin kanssa ja toi räjähtää joku tommonen rämetalo sitten ja autokin räjähtää. Entäpä takakansiteksti? He kaikki halusivat toteuttaa unelmaansa. Frankielle se tarkoitti nopeuta autoa ja kuumia naisia. Michaelille tarkoitti kostoja, Victorille nirvanaa, Eddille rahan tuomaan valtaa ja heillä oli mahdollisuus toteuttaa unelmaansa. Mutta kauppakumppanina olisi kuolema. Kylkiäisenä kuolema on vahva, realistinen ja väkivaltainen kertomus huumeiden maailmasta. No, vahva, realistinen, not likely, eikä väkivaltainen. No, aika miedosti. Se on nopeatempoinen, ei ollut. Rajutoimintainen, ei ollut. Kertomus kokaiinin kylkiäisistä, totta. Rahasta, vallasta ja korruptiosta, totta. Ja kuolemasta, kyllä. Joka on aina läsnä, no joo. Steve King, ei Stephen King, vaan Steve King, on järjestön pikkupommin New Yorkista, joka päättää luoda kokain uhkapelin voimalla itselleen mahtavan syndikaatin erääseen pieneen satamakaupunkiin Texasissa. Joo, näin siinä tapahtui. Hän saa alkupääoman mafialta ja hankkii lahjomalla ja kiristämällä kaupungin silmään tekevät puolelleen. Pian Kingin syndikaatti toimii kuin rasvattu ja rahaa rullaa sisään. Mutta Kingin kilpailijat eivät aio katsella toimettomina, kun heidän alueensa vallataan. Kingin huumekuriereja ryöstetään, samoin hänen kasinoinsa, ja pienen kaupungin rauha rikkoontuu ikiajoksi, kun gangstereiden verinen väkivallan selvittely alkaa. Kuulostaa ihan hyvältä, vuokraisin tämän kannen, varsinkin Kotelon kansikuvan perusteella ja takakansitekstin, vuokraisin kyllä tämän elokuva, mutta valitettavasti niin kuin siis kuvittele geneerisin ja tylsin 80-luvun action-filmi, niin tämä on se, ei ihmekään, että mikään levittäjä, ei ainakaan vielä Vinegar Syndrome tai joku näistä muista, niin ei ole tarttunut tähän filmiin, koska siis tämä on vaan niin kuin mitään sanomaton ja tylsä valitettavasti. Paul L. Smith, mies, joka tunnetaan esimerkiksi Viidakkosoturista, siis tämän Keskiyön pikajunan lisäksi, se on niin kuin paras, se on paras hahmo tässä koko leffassa. Siis tässä leffassa on yksi hyvä kohtaus, ja se on taltioitu tosiaan tänne takakansitekstiin. Siinä Paul L. Smith, ja sitten kirjoitetaan siellä jossain rämeillä sijaitsevassa tämmöisessä huumetyyppien niin kuin päämajassa sitten. Ja no, kuinka ollakaan sitten Paul L. Smith pakenee sieltä ja ottaa kivääri ja pistää hösseliksi, mutta sitä ennen se astuu krokotiilin päälle ja lyökse kirveellä siltä hännän irti ja sitten hakkaa sitä krokotiilin hännältä yhden äijän kuoliaaksi sitten, tai ainakin tajuttomaksi. Siis tämmöstä kamaa olisi pitänyt olla tässä leffassa, mutta se on ainoa valopilkku tässä muuten todella valjussa ja todella pitkäveteisessä VHS-elokuvassa, kyllä. Ja tää on Westron videokasetti, harvinaista matskua. Tää on ilmeisesti Makuunissa vuokralla. Amazing. Ja
Locust Video Groupin alkuperäiset kotelot on, ja siis niinku, vittu, mä en tiedä, vittu, mä maksoin 153 euroa tästä. Nyt siellä varmaan moni pökertyi, ja niin mäkin kyllä pökertyisin, jos mä en olisi tällainen niin kuin video-ohjelmaa tekevä henkilö, koska niin kuin, se on mun pääasiallinen motiivi, että mä voin ohjelmaan ottaa ja mahdollisesti saada niin kuin siitä jonkun aiheen, mitä mä voin esitellä. Ja siis tää on hyvin harvinainen, olen myös videokeräilijäkin, että, ja Westron video on meikäläiselle lähellä sydäntä, ja tätä en ole ikinä aikaisemmin nähnyt myynnissä, joten se oli pakko sitten huutaa kyllä sitten, että, mutta niin kuin, siis... Onko tämä sen arvoinen, niin kun, jos otetaan nämä edellä mainitut pointit pois laskuista, niin ei vitussa ole. Ei todellakaan ole. Niin kun. Mulla kesti varmaan 3 eri kertaa, kun mä katoin tämän elokuvan. Niin kun, siis sen verran tota noin, niin viihdyttävä tämä oli. Että, niin kun, mä en oikein voi suositella kenellekään, paitsi mielisairaille keräjille, jolla on liikaa rahaa. Ja siis mä en oikeasti näitä hintoja sano sen takia, että mä niin jotenkin liuhkisin, vaan niin mä haluan pitää itseäni varoittavana esimerkkinä, että ei näin, vittu oikeasti. Sä voit tehdä rahoillasi ja elämällesi jotain muutakin paljon järkevämpää kuin niin kun kerätä Westron video kylkiäisenä kuolema sen tyylisiä kasetteja oikeasti. Oho. Mutta niin kuin toisaalta olkoon tämä myös niin kuin, tiedätkö, toisille keräjille niin kuin, siis myös niin kuin osviittaa, että mikä tämmöisen hinta voisi olla, että kun ei tätä kauheasti näy myynnissä, niin senkin takia haluan sanoa niitä sitten, että näin maksatte. Jos tämän löytää, sanotaan vaikka 5 euroa, niin siis hei, ei mitään, niin kuin, siis ota, ihmeessä ota kyllä. Ja jos et ole VHS-keräilijä, niin ota se siltikin talteen ja pistä se huutoon, koska aivan varmasti tämmöisillä on kysyntää, niin. Tämä on se niin kuin tämän videon hyötypointti, että hyvä kun katselit tämänkin joulukalenterin sitten. Itse elokuvalle niin kuin siis ei, mä en voi millään antaa, siis millään logiikalla pysty kuvittelemaan, että tämä ansaitsisi enemmän kuin 1 tai 1,5 tähteä kyllä, että niin kuin... Nyt ei kulje tämän kasetin kohtalo kyllä, että niin, tai elokuvan kohtalo. Sanotaan, että 1 tähti joulun kunniaksi, pistetään joulun kunniaksi 1,5 tähteä ja mennään sillä sitten jo. Semmonen jakso tällä kertaa, nyt musiikkikin on oikealla tasolla, pistin sen tätä ohjelmaa varten oikealle tasolle, kun aloin nauhoittaa. Joo. No niin, ei mitään. Hei, kerro tota, mitä pidit, mitä sä tykkäät VHSista. Onko sun mielestä liikaa maksaa paskasta leffasta noin paljon? Siis typerä kysymys, tää oli kompa kysymys. Pistä kommentteihin. Mä haluan kuulla paljon hyviä kommentteja tästä aiheesta. Ja todellakin niin huomenna taas uusi joulukalenteri, joten kannattaa tilata ja pistää hälytykset päälle tälle kanavalle, jotta et missaa taas huomista joulukalenteria. Ja tietysti T-paitoja saa ostaa Teespringistä ja sitten saa myöskin sitten tuota no niin... liittyä kanavan tukijäseneksi, jos siltä tuntuu. Paina nappi ja liity ja katso, mitä sieltä tapahtuu sitten. Yeah. Hei, palataan huomenna asiaan ja nyt minä toivotan sinulle oikein hyvää 17. päivä on vuonna 2020, joulukuussa on torstaipäivä. Hyvää torstaipäivän jatkoa. Moro!